Mennään tällaiseen kohtaan, kun ensimmäinen korinttolaiskirje, siitä lähdetään liikkeelle, 1:30. Tässä sanotaan näin, että mutta hänestä, siis Jumalasta, on teidän olemisenne Kristuksessa Jeesuksessa. Ja tämän oppitunnin aihe on se Kristuksessa oleminen. Mitä se tarkoittaa? Loppujen lopuksi siitä puhutaan harvoin. En tiedä, kuinka monta raamattutuntia olet kuullut tästä aiheesta. Kuitenkin Paavali koko ajan puhuu siitä. Koko ajan. Se on niin kuin Paavalin terminologiassa keskeinen asia, olla Kristuksessa. Ja se on niin sieluvihollisenkin vihaama ajatus, että tuo, mä en tiedä, kuinka se sitten loppujen lopuksi sinne käännökseen, uuteen käännökseen tuli, mutta käännöskomitea oli ainakin sitä mieltä, että tämmöistä ei voi näin kääntää, että se on jotain muuta. Mutta me ollaan vieläkin Kristuksessa, eiks niin? Kiitos Jumalalle, sanokoon käännöskomitea mitä tahansa. Me olemme Kristuksessa. Ja voi sanoa näin, että eräs parhaita kuvia siitä, mitä se tarkoittaa, on Jeesuksen itsensä opetus. Ja muistatte tämän viinipuun opetuksen, otetaan tämä Johanneksen 15, jakeesta 4 eteenpäin. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Tämä oli heti, pysykää minussa. Olla Kristuksessa, mutta vielä pysyäkin Kristuksessa. Pysykää minussa. Niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsestään, ellei se pysy viinipuussa, niin että tekään ellette pysy minussa. Ja nyt Jeesus ottaa sellaisen esikuvan tässä, että niin kuin viinipuussa oksa, niin se on siinä puussa. Oksakin on siinä, mutta on se runkokin ja sitten se oksa on siinä rungossa kiinni. Se on viinipuussa se oksa, eiks vaan? Pysykää minussa, minä pysyn teissä, niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsestään, ellei se pysy viinipuussa niin, ette tekään, ellette pysy minussa. Hyvin selvää sanaa, eikö se ole? Eli jos me halutaan kantaa hedelmää, niin meidän keskeinen asia on silloin pysyä Kristuksessa. Ja annetaan jopa lupaus täällä sitten näin, että minä olen viinipuu, te olette oksat. Joka pysyy minussa, jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää. Toisin sanoen, hedelmän kanto ei ole siitä kiinni, kuinka paljon me yritämme. Vaan se on siitä kiinni, kuinka me pysymme Kristuksessa. Silloin kaikki on laskettu, se oksa on Kristuksen varassa, voisiko sanoa näin. Koko elämä on annettu siihen, että se on Kristuksen varassa nyt. Siellä vanhan liiton kirjoituksissa on sellainen esikuva, että on niin kuin vaarna. Ja se on kyllä Kristuksesta se esikuva, että siihen sitten ripustettiin sitä astian korvasta niitä kippoja, kappoja. Ja ne oli sitten siinä vaarnassa kiinni. Samalla tavalla me olemme Kristuksessa. Se riippuu siinä. Se on jotain, mikä on sen varassa. Me olemme Kristuksen varassa kokonaan, eikö niin? Me olemme sovitustyön kannalta Kristuksen varassa. Meillä ei ole mitään muuta vanhurskautta tuotavana Jumalalle kuin se, minkä Jeesus hankki ristillä. Ja meidän tämä pyhityselämämmekin on kokonaan Kristuksen varassa. Hedelmän kantaminen on Kristuksen varassa. Kaikki on Kristuksen varassa. Tai ainakin pitäisi olla. Ja jos ei ole, niin tiedättekö mikä on seuraamus? Epäonnistuminen. Se väistämättä epäonnistuu. Mutta vielä mä sanon. Minä olen viinipuu, te olette oksat, joka pysyy minussa. Jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää. Jeesus liitti tämän hänessä olemisen ja pysymisen asian
tähän hedelmän kantamiseen. Mutta ei ainoastaan siihen, vaan myöskin rukoukseen. Jae 7 sanoo: jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Mutta huomatkaa nyt tässä rukousasiassa ei riitä pelkkä Kristuksessa pysyminen. Jos te pysytte minussa ja mitä? Minun sanani pysyvät teissä. Jos Herran sana pysyy meissä, jos meidän sisäinen elämämme on ikään kuin, miten mä nyt sanoisin, se on kyllästetty sillä Jumalan sanalla, niin kuin siellä sanotaankin, että meidän tulisi olla täynnä Jumalan sanaa, niin meidän se sisäinen maailma alkaa rakentua siten, että me rukoilemme ainoastaan sellaisia rukouksia, jotka ovat Jumalan tahdon mukaisia. Ja Raamattu sanoo siitä silloin, että jos me jotain rukoilemme hänen tahtonsa mukaan, niin hän kuulee meitä. Sieltä ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä me löydämme tämän asian. Täällä sanotaan näin, tämä asia. Kiitos Jumalalle. No niin, Jeesus piti tätä asiaa myöskin meidän keskinäisen yhteytemme tällaisena, voisiko sanoa, perustuksena. Siellä Johannes 17 sanoo, 17 luku jakeesta 20. Jeesus sanoi: en minä rukoile ainoastaan näiden edestä, vaan myös niiden edestä, jotka heidän sanansa kautta uskovat minuun, että he kaikki olisivat yhtä niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa, että hekin meissä olisivat, niin että maailma uskoisi, että sinä olet minut lähettänyt. Että he olisivat yhtä niin kuin Isä, sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa, että hekin meissä olisivat. Silloin sen seuraus on se, että me olemme yhtä. Eikö niin? Mitä kauemmas me ajaudumme Kristuksesta, sitä enemmän näkyy meissä meidän oma minämme. Mitä enemmän meissä näkyy oma minämme, sen suurempi vaara on siihen, että se minun oma minäni ei miellytä toisia uskovia, yksinkertaisesti. Ja sitten kun se ei miellytä toisia uskovia, niin mikä sen seuraus on? Se on se, että syntyy kaiken maailman kahnauksia. Eikö niin? Jumalan valtakunta ei saa olla sen varassa, että on niin sanottu tämä henkilökemiat, jotka sopivat. Heittäkää romukoppaan nyt sana henkilökemia. Se henkilökemia asialla ei saa olla mitään tekemistä Jumalan seurakunnassa. Jos me olemme Kristuksessa, meillä on kaikilla Kristuksen henkilökemia, johon alkaa pelaa. Eikö niin? Se on ihan lihallista, jos henkilökemia, se inhimillinen henkilökemia on se jotenkin se yhteyden perusta. Ja kyllä se helposti siihen menee. Kyllä me niin helposti sanomme, saarnamiehistäkin saatamme sanoa, että se huutaa liikaa. Ja toinen sanoo, että no ei sillä ole yhtään intoa, se puhuu vaan tulee kuivan tylsästi ja niin edelleen ja niin edelleen, jokaisella oma tyylisä. Eikä sitä tulekaan hävittää. Mutta jos me ollaan henkilökemioissa kiinni, niin me tartumme näin. Eikö niin? Me takerumme näin. Sen takia syntyy myöskin sellaisia juttuja, että on erikseen nuorisoseurakuntia, kun niiden henkilökemia ei istu meidän vanhojen kanssa oikein hyvin. Me ollaan fossiileja jo. Joo. Ja kyllähän meillä saattaa ollakin ihan luutuneita huonoja ajatuksia, en mä sitä sano. Et on hyväkin, jos nuoriso vähän tuulettaa. Mutta joka tapauksessa se Jeesuksen opetuksen mukaan
Se oli asia, joka on yhteyden perusta olla Kristuksessa. Eikö niin? Paavali opetti tätä asiaa paljon. Hänellä tämä sanonta olla Kristuksessa oli niitä keskeisimpiä asioita. Ja mä toivon, että mä voisin tämän tänään puhua sillä tavalla kansantajuisesti ja selkeästi, että me kaikki ymmärtäisimme tämän olla Kristuksessa asian keskeisyyden. Se on paljon keskeisempi asia kuin vaikka pyhityselämä. Pyhityselämä seuraa siitä, kun ollaan Kristuksessa. Se on paljon keskeisempi asia kuin me voi sanoa lähes kaikki, paitsi sovitustyö ja se, että Jeesus on meidän pelastanut. Siihen on pureuduttava meidän itse kunkin. Ja varmistauduttava, että me olisimme Kristuksessa. Mä menen vielä noihin oksiin. Mulla kun on omenapuu pihalla siellä Lahdessa, niin mä kerran tutkin asiaa niin kuin tuolta netistä, että kun piti karsia sitä niitä oksia, niin oksia on kahdenlaisia. On varsinaisia oksia ja vesioksia. Vesioksa on sellainen, joka ei suinkaan mene sinne puun ytimeen, vaan se on vaan siinä kuoressa ja siitä alkaa kasvaa. Ja jos meidän Kristuksessa olo on tämän kaltaista, että me ollaankin vaan vesioksia siinä, niin niitä mäkin aina omenapuusta karsin pois, ne vie vaan voimaa. Mutta kun hakkaat halkoja vaikkapa, niin näet, että jos oksa on kunnollinen oksa ja sit se on siellä ytimessä asti ja sit se on semmoinen kuivunut koivu kuule, niin kyllä saat ponnistaa voimaa sen kirveen kanssa, että saat yleensä halki. Sit se näkee, mitä se on kuin oksa. Kiitos Jumalalle. Olla Kristuksessa, siihen liittyy koko pelastuksen ajatus. Roomalaiskirjeen 8. luvussa siellä alussa sanotaan, niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Voisiko sen selkeämmin enää sanoa? Ja sitten sanotaan, sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa, siis jos ollaan siinä Kristuksessa, niin siinä alkaa toimia elämän hengen laki. Ja se vapauttaa meitä synnin ja kuoleman laista. Muistaakseni Arto Boa puhui tästä keväällä, kun hän kävi täällä oikein hyvin. Olla Kristuksessa. Jos me ollaan Kristuksessa, me ollaan pelastettu. Ei ole mitään kadotustuomiota. Se on samanlainen homma kuin se Noan arkki. Joka oli arkissa, se pelastui. Vähän samanlainen se myöskin tulla Kristukseen, kun Jumala kutsui sinne arkkiin siis. Ja alkuteksti sanoo, ei suinkaan niin kuin meidän tekstimme sanoo, mä oon kyllä tämän opettanut teille 100 kertaa, mutta opetanpa vielä yhdenkin kerran. Kun tämä arkki oli rakennettu ja sitten tuli se tilanne, että oli jo hilkulla, se oli viikkoa vailla siitä vedenpaisumuksesta, niin sanotaan tällä lailla, Herra sanoi Noalle, meidän Raamatun käännös sanoo, en mä tiedä, mitä uudemmat tai Raamattu kansalle sanoo, mutta tämä 3.3.3.8 sanoo, mene sinä ja koko perheesi arkkiin. Mutta siinä on hebrean sana bo, joka tarkoittaa tule sinä ja koko perheesi arkkiin. Miksi? Koska Jumala oli siellä arkissa. Hänhän sitä paattia ohjaili koko sen
ettei, siellähän meni kaiken maailman puurunkoa ja muuta, kuulkaa, niin mahdottomasti siellä tulvassa. Että se olisi hajonnut jo kättelyssä, ellei Herra olisi niin kuin koko ajan sitä ohjaanut. Tule sinä ja koko perheesi arkkiin. Ja Herra teki. Niin on, mutta se on väärä käännös. Ja sitten sanotaan, että 7 päivän kuluttua tuli vedenpaisumus maan päälle. Ja sitten on tuo asia siellä jakeessa 16, että lopuksi Herra sulki oven. Herra sulki oven. No niin, hän sinetöi sen asian. Niinhän meilläkin on Pyhän Hengen sinetti, eiks vaan? Mutta mä en mene siihen sen pitemmälle. Sitten ensimmäinen tessalonikalaiskirje, sen 4. luku. Ja siellä sitten löydämme jakeen 16, jakeet 16-17 on tämä tuttu asia. Sillä itse Herraan tuleva alas taivaasta käskyhuudon ja ylienkelin äänen ja Jumalan pasunnan kuuluessa, ja mitä? Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Ei ole kysymys siitä, että kun täysin onnistunut uskovainen sinä pystyit olemaan täällä maan päällä. Ei tässä niin sanota, että onnistuneet Kristukset, onnistuneet Kristuksen omat nousevat ylös ensin, vaan Kristuksessa. Ne, jotka ovat Kristuksessa. Halleluja. Se on edelleen tämä arkijuttu. Sitten meidät, jotka olemme elossa, temmataan, olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan. Yläilmoihin, ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Kiitos Jumalalle. Sitten Paavali opettaa täällä 2. korinttolaiskirjeessä tästä aiheesta edelleen. Me helposti luemme sen vähän ohittaen itse asiassa sen pääasian. 2. korinttolaisten 5.17 on tuttuakin tutumpi. Jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se, mikä vanhaa on kadonnut, katso, uusi on sijaantunut. No miten me luemme sen? On vaan, että no mikä vanha on kadonnut, katso, uusi on sijaantunut, koska olemme uusia luomuksia. Haa. Mutta sitten unohtuu, kun jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Se ykkösasia ei ole olla uusi luomus, se on seuraus. Ykkösasia on olla Kristuksessa. Eikö niin? Siitä kaikki seuraa. Kiitos Jumalalle. Ja kun sitten ollaan Kristuksessa ja on päässyt uudeksi luomukseksi, niin sen seurauksena taas mikä vanhaa katoaa ja uusi tulee tilaan. Kiitos Jumalalle. Sitten jos me ajatellaan vaikkapa sitä kuuluisaa vanhurskautumista Jeesuksen sovitustyön kautta, niin Galattalaiskirjeen 2:17 sanoo seuraavalla tavalla. Paavali sanoo näin, että jos meidät itsemmekin pyrkiessämme vanhurskautumaan Kristuksessa, on havaittu syntiseksi, onko sitten Kristus synnin palvelija. Vanhurskautumaan tarkoittaa, että meillä on se koko ajan kuitenkin määrätulainen taistelu, että me pysymme siinä lahjavanhurskauden varassa. Emmekä yritä alkaa pystyttämään omaa vanhurskauttamme, koska siitä on huonot jäljet. Ja siitä varjeltuu, kun on Kristuksessa. Kiitos Jumalalle. Edelleen on ihan valtavia lupauksia. Minä olen kerran tämän asian lukenut tuolla
turvatarkastuksessa, kun olin menossa Israeliin. Täällä sanotaan Efesolaiskirjeen 2, jakeesta 12. Kun emme olleet uskossa, niin te siihen aikaan, siis kun emme olleet uskossa, olitte ilman Kristusta. Me emme olleet Kristuksessa. Olitte vailla Israelin kansalaisoikeutta ja vieraat lupauksen liitoille ilman toivoa ja ilman Jumalaa maailmassa. Mutta nyt kun olette Kristuksessa, Jeesuksessa, olette te, jotka ennen olitte kaukana, päässeet lähelle Kristuksen veressä. Sillä hän on meidän rauhamme, hän joka teki molemmat yhdeksi, siis juutalaiset ja pakanat, ja purki erottavan väliseinän, nimittäin vihollisuuden, siis Jumala ja meidän väliltä, meidän syntimme tähden. Kun olette Kristuksessa Jeesuksessa, pääsemme Israelin kansalaisiksi, minä tämän niille sanoin, että kun ne kysyvät, että onko mä juutalainen, niin mä sanoin niin, että en lihan mukaan, mutta kylläkin hengen mukaan. Ja sitten mikä on muuten paljon enemmän kuin olla lihan mukaan sitä. Olkaa mitä mieltä olette, mutta näin Raamattu sanoo. Ja olla lähellä Jumalaa, sanottaa, jotka olette kun olette Kristuksessa Jeesuksessa, olette te, jotka ennen olitte kaukana päässeet lähelle Kristuksen veressä. Olla lähellä Jumalaa, jos on Kristuksessa, niin väistämättä on lähellä Jumalaa ja Jumala lähellä meitä. Kiitos Jumalalle. Uskovailuksen idea ei ole kova yritys, vaan niin kuin Kolossalaiskirje 2 sanoo, se on Kristuksessa vaeltamista. Et pysytään siinä Kristuksessa. Kolossalaisten 2:6 sanoo, niin kuin te olette omaksenne ottaneet Kristuksen Jeesuksen Herran, niin vaeltakaa hänessä. Vaeltakaa Kristuksessa. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa, että kun hän menee johonkin ja me ollaan hänessä, niin mekin mennään sinne päin. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että jos hänellä on joku mielipide asiasta, niin meilläkin on se sama mielipide. Ja niin edelleen. Me keikutaan siinä mukana. Eiks vaan? Jos me ollaan Kristuksessa. Ja me ollaan myös koko ajan sen elämän osallisia, mikä on Kristuksessa. Sitä virtaa, sitä elämää siihen oksaan vaan koko ajan. Kiitos Jumala. Mutta heti kun me lähdetään niin kuin vaikka niin kuin omille teille, joko johonkin synnin teille, taikka sitten yritämme tulla omillamme toimeen ja emme enää ole riippuvaiset Jeesuksesta, niin se kaikki on sitten sen mukaista. Mä muistan aina, kun mulla niin kuin jotenkin kosketti sille pahalla tavalla. Tiedättekö, en tiedä, onko teistä kukaan koskaan käyttänyt sirkkeliä. Muutamat on. Ja meillä sirklattiin sitten puita, ja ne oli sellaisia puita, että ne oli VR-ratapöllejä olleet aikanaan, ja niihin oli jäänyt niitä rautanauloja. Ja anti olla, kun se terä osui siihen rautanaulaan. Voi öttää, se kirskahti ilkiästi. Uskotteko? Muuten oli hieno ääni, kun sirkkeli veti sen. Kauhea ääni kerta kaikkia, kun se osui siihen naulaan. Niin samalla lailla, ei se tylsy kylläkin, ei se poikki mennä. Niin samalla lailla säpsähdin, kun yksi puhui oma herätysliikkeensä toiminnasta, että meikäläinen työ. Voi hyvä pojat, juuri sen näköistä se on. Ei ole siunausta eikä eteenpäin menoa, kun on meikäläinen työ. Huomaa, ettei sua kutsunut tekemään
omaa työtäsi, vaan Herran työtä. Eikö niin? Ja sitä tehdään Kristuksessa ollen. Muuten sitä ei voi tehdä ollenkaan. Se on vaan puuhastelu. Uskon vaelluksessa siis sanotaan näin, niin kuin luimme äsken, niin kuin olette omaksenne ottaneet Kristuksen Jeesuksen Herran, niin vaeltakaa hänessä. Ja sitten sanotaan joita asioita, joihin meidän tulisi pyrkiä. Juurtuneina häneen. Ei siis olla vaan pinnallisesti Kristuksessa, vaan päästä syvällisesti Kristuksessa olemaan. Juurtuneina häneen. Sitten jos halutaan rakentua hengellisesti, hänessä rakentuen. Eiks niin? Ja jos halutaan, että meillä on uskoa, uskossa vahvistuen, niin kuin teille opetettu, olkoon teidän kiitoksenne ylivuotavainen. On se ylivuotavaista aihetta kiittää siitä, jos saa olla Kristuksessa. Eiks niin? Kiitos Jumalalle. Ja miksi tämä kaikki? Siellä sanotaan, katsokaa, ettei kukaan saa teitä saaliikseen järkeisopilla ja tyhjällä petoksella pitäytyen ihmisten perinnäissääntöihin ja maailman alkeisvoimiin eikä Kristukseen. No, tämä perinnäissääntöjuttu kohdistui tämä sanoma juutalaisiin, joilla oli ne perinnäissääntönsä. Mutta meihin kohdistuu tämä maailman alkeisvoimat. Mitä ne on? Ne on ne meidän omat voimat. Voi kun moni on yrittänyt olla uskossa omissa voimissa. Voi kun monta kertaa minä olen tahdossa. Mutta sitten sanotaan näin, miksi kannattaa juurtua häneen. Sillä hänessä asuu jumaluuden koko täyteys ruumiillisesti. Ja te olette täytetyt hänessä, joka on kaiken hallituksen ja vallan pää. Valtavia asioita. Kiitos Jumala. Kristuksessa meillä on valtavia asioita. No sitten kysytään, että mitenkä tullaan Kristukseen. Ensinkin me luimme heti alussa, että se on Jumalan teko. Sillä se perustuu uudesti syntymiseen. Ihminen ei voi itseään uudesti synnyttää. Joku ajattelee, kun ne käy ahkeraan kirkossa, niin sillä sitten uudesti syntyisivät. No ei kirkoskäynti paha ole. Mutta yhtä vähän kuin jos mä ryömin joka päivä koiran koppiin, niin ei mustakaan tule koiraa. Koiran koppi on ihan hyvä sekin. Koirille nimittäin. Niin, jos on kyllä iso. Niin samalla lailla ei musta tule kristittyä sillä, että mä menen kirkkoon pelkästään. Vaan silleen, että mä uudesti synnyn ylhäältä. Se vaatii syntymistä. Täällä 1 Korintolaisten 4.15 sanoo näin. Sillä vaikka teillä olisi 10 000 kasvattajaa Kristuksessa, siis jopa Kristuksessa oleviakin kasvattajia, niin teillä ei kuitenkaan ole monta isää, sillä minä teidät synnytin evankeliumin kautta Kristuksessa Jeesuksessa. Halleluja. Kattokaa, kun Paavali oli siinä Kristuksessa, niin hänellä oli sitä, mitä pitikin olla korinttolaisia varten niin, että hän synnytti Jumalan sanan. Sitten jos ajatellaan usko ja kasteen suhdetta toisiinsa. Sehän on ihan perusasioita. Galattalaiskirjeen 3. luku ja 24 sanoo. Niin muodon on laista tullut meille kasvattaja Kristukseen. No niin, siellä on joku, joka tuuppaa meitä kohti sitä, että me menemme Kristusta kohti. Ja se on se laki, koska laki kertoo meille sen, että ei me voida pelastua omillamme. Eikö niin? Se kertoo sen vääjäämättömästi. Ja jos ei kerro, niin ihminen on fariseus ja tekopyhä.
No sitten sanotaan näin, mutta uskon tultua me emme enää ole kasvattajan alaisia. Sitten ei enää tarvita, kun on päästy Kristukseen. Lain ei tarvitse enää meitä puskea mihinkään päin. Sillä te kaikki, olette kaikki uskon kautta Jumalan lapsia Kristuksessa Jeesuksessa. Halleluja. Se on jotain valtavaa. Te kaikki olette Jumalan lapsia Kristuksessa Jeesuksessa. Kuin keskeinen asia hei tämä, huomaatteko? Olla Kristuksessa. Mä oon sitä mieltä, että meidän täytyisi kristittyjen uudelleen löytää tämä asia. Ja päästä syvemmälle tässä asiassa. Oikein juurtua siihen. Sillä te olette kaikki uskon kautta Jumalan lapsia Kristuksessa Jeesuksessa. Ja sitten vielä puhutaan Kristukseen kastetuista, joka ei tarkoita sitten siihen, että sen kautta tullaan olemaan Kristuksessa, vaan sanotaan, olette Kristuksen päälle ne pukeneet. Mitä se tarkoittaa? Uskoa te ette voi nähdä. Vaatteet on sitä varten, että näette. Eiks niin? Te näette, minulla on punainen puseri, mutta sydäntäni niin ette näe. Missä se usko on? Usko on sydämessä. Mutta kaste on jotain, minkä pitää näkyä. Vaatteet on se, mikä näkyy. Kiitos Jumalalle. Sehän on sillä lailla, että kun silloin ensimmäisenä helluntaina ihmisiä tuli 3000 uskoa, niin ei vielä silloin kukaan ulkopuolinen pystynyt sanoa heti, että kuka tässä nyt on Jeesusta seuraamassa ja kuka ei. Mutta sitten kun ne oli katsomassa, kun niitä 3000 kastettiin, niin heti vain niin, että meidän naapuri Joosefkin on näköjään tuolla. Sekin on näköjään lähtenyt seuraamaan Jeesusta. Se puki Jeesuksen yllensä. Okei. Sitten on erittäin tärkeä kysymys, mistä mä oon parasta aikaa kirjoittamassa kirjaakin. Tai se osittain liittyy siihen kirjaan, se on osa siitä. Voiko Kristuksesta joutua myös pois? Nythän opetetaan sitä niin sanottua kerran pelastettu, aina pelastettu oppia, jonka mukaan Jumala on ennalta määrännyt jo ammosina ennen aikojen alkua, että nämä ihmiset pelastuu ja noi menee kadotukseen. Ja ihminen ei voi vastustaa, kun se, joka on valittu pelastukseen, kun Jumala kutsuu, niin se ei voi hanttiin panna millään tavalla. Eikä voi myöskään luopua. Tätä on niin sanottu kalvinismi. Mitä Raamattu sanoo, voiko Kristuksesta joutua pois? Otetaan toinen Timoteus-kirje ja sen toinen luku. Ja 12. Oho, mulla olikin toinen tessalonikalaiset ja ihmettiin, että mikä ihme ja tämä. Ei kun Timotius. Jos kärsimme yhdessä, saamme hänen kanssaan myös hallita, mutta sitten sanotaan, jos kiellämme hänet, on hänkin kieltävä meidän. Jos me kiellämme Jeesuksen, niin me emme ole enää Kristuksessa. Jos kieltäminen tapahtunut kipin kapin takaisin ja heti, ne on kaikkein paras ratkaisu, niin Pietarillakin. Raamattu sanoo tämän selvästi. Sitten voi sanoa, että on semmoinen vaarallinen asia. Tämä on Ilmestyskirja 3 ja sieltä 15. Minä tiedän sinun tekosi, sinä et ole kylmä etkä palava, oi jos olisi kylmä tai palava, mutta nyt koska olet penseä. Toisin sanoen olet semmoinen haalea. Se tarkoittaa kahden tien kulkua. Toinen koipi on toisella tiellä ja toinen yrittää olla taivastiellä.
Tässä on sellainen sana, joka tarkoittaa sitä, että jos sä käännät yhtä aikaa punaisesta hanasta ja sinisestä hanasta, niin sen kaltaista vettä sieltä sit tulee. Ja sehän on hirveän pahan makusta, eikö se? Kuumaa voi juoda ja kylmää voi juoda, mutta haaleita ei. Ja Jeesus otti siitä nyt sitten esikuvan ja sanoo tällä lailla sitten siinä, oi jospa olisi kylmä tai palava, mutta nyt koska olet pensee, etkä ole palava, etkä kylmä, olen minä oksentava sinut suustani ulos. Eikö se silloin merkitse, ettei ihminen enää ole Kristuksessa? Se on ihan selvä tapaus. Siksi tätä seurakuntaa kehotettiin, että joita pidän rakkaina, minä nuhtelen ja kuritan. Ahkeroitse siis ja tee parannus. Penseydessä ei pysty tekemään kertaheiton parannusta, vaan siinä joutuu ahkeroimaan. Uskokaa minua. Etsimään Herraa vähän enemmänkin. No sitten Paavali sanoo galattalaisista, että hekin oli joutunut pois Kristuksesta. Taas eri syystä. Galattalaisten 5:4-5. Te olette joutuneet pois Kristuksesta. Ja voiko sen selvemmin sanoa, että voi joutua pois Kristuksesta? Voiko? Te olette joutuneet pois Kristuksesta. Minkä takia? Te, jotka tahdotte lain kautta tulla vanhurskaaksi, te olette langenneet pois armosta. Selvä kuin pläkki. Jos haluaa lain kautta tulla vanhurskaaksi ja ei enää ole sitä, että mä olen armosta pelastunut, vaan siihen rupeaa tulemaan ne omat ansiot, niin kukkuu. On joutunut pois Kristuksesta. Näin Paavali sanoo. Ja minä uskon Paavalia. Jo senkin takia, että Jumala sallii hänen kirjansa tulla Raamattuun. Armo, kun nimittäin johtaa aivan uuteen olotilaan, täällä roomalaiskirjeen 7. Tämä on niin siunaava jae, että voi että mä siunaanun tästä. Roomalaisten 7:6. Mutta nyt me olemme irti laista ja kuolleet pois siitä, mikä meidät piti vankeina, niin että me palvelemme Jumalaa hengen uudessa tilassa, emmekä kirjaimen vanhassa. Ja hengen uudessa tilassa ei voi palvella kuin Herraa kuin Kristuksessa. Hengen uutta olotilaa ei ole missään muualla. Sen takia Jeesus sanoi, pysykää minussa. No sitten Raamattu sanoo näinkin vielä 1 Timoteuksen 5:11. Mutta nuoret lesket hylkää, sillä kun he himokkaiksi käyden vieraantuvat Kristuksesta. Siis himojen tähden synnin himot saattavat vieraannuttaa meidät Kristuksesta. No, eikö se tarkoita, että se on pois siitä sitten? Synnin teolta saa anteeksi veren kautta, mutta jos se himo jatkaa elämistään meissä, niin siitä syntyy se vieraantuminen. Otetaan täältä 1 Timoteus 6:9. Ne, jotka rikastuvat, tahtovat, on semmoinenkin himo, lankeavat kiusaukseen ja paulaan ja moniin mielettömiin vahingollisiin himoihin, jotka upottavat ihmiset turmioon ja kadotukseen, sillä rahan himo on kaiken paha juuri. Sitä haluten monet ovat eksyneet pois uskosta ja lävitsitäneet itsensä monella tuskalla. Nythän muuten usein rahahimosta syytetään varakkaita. Minä olen huomannut, että köyhätkin on rahahimoisia. Voi että hän ei odottaa, että lottovoitto tulisi. Ei tässä sanota, että ne, jotka ovat rikastuneet, vaan ne, jotka rikastuvat, tahtovat. Siitä on kysymys.
Mutta Raamattu sanoo, että jos rikkautta karttuu, siellä sanalaskuus, että niinkin voi käydä. Sitten vaan sitä pitää käyttää oikealla tavalla.